No päivää. Tässä olisi tämmöinen pieni puusepäprojekti menossa. Tässä tämmöinen epämääräinen kasa tämmöistä puutavaraa tässä pöydällä. Ja näistä olisi tarkoitus tehdä semmoinen säilytyslaatikko tai semmoinen loota, joka kestää sitten myös istumista sen säilytyksen lisäksi. Ja tämän raaka-aineena mä olen käyttänyt tämmöistä vanhaa paneeliä, kun meillä tehtiin saunaremonttia. Ja saunan panelointi, mitä meillä tehtiin, on tehty tämmöisen lämpökäsitellyllä. Onko tämä nyt sitten leppää vai haapaa, kumpaa tämä, en muistaisi enää. Kun siinä on semmoinen riasa, että tämä on hirveän kallis tämä tavara, niin mä ajattelin, että mä tein sitten jotain hyödyllistä näitä. Mä oon nyt muutaman vuoden näitä siirrellyt näitä puukamoita tässä pienessä pihavajassa, niin paikasta toiseen ja joka paikasta tien, niin mä ajattelin, että jos ne kokoisi ne johonkin järkevään muotoon, niin pääsisi niin sanotusti myös eroon niistä täällä. No tää on semmonen boksi, mihin tulee kansi ja sit tulee tietysti saranoitu kansi ja sit semmonen laatikko. Ja mulla on kaksi tämmöstä paneeripalaa, jotka mä itse asiassa tällä kertaa jouduin hakemaan tuolta ihan läheisestä levyliikkeestä. Tällä kertaa järkyttyäkseni tämän tavaran hinnasta. Kaksi tämmöstä pien samankokoista pätkää, joka on joku 38x42 senttiä suurin piirtein. Ja rapiat pää, niin kaksi tämmöstä palaa sahauksini, niin 20, niin ei ole sekään ihan halpaa enää nykyisin. Mä oon pikkusen aloitellut tätä. Tää on se kansi itse asiassa, miltä se sitten tulee niinku päälle päin näyttää. Ja tämän päällä voi vaikka sitten niinku istua. Se juttu, mikä tässä tietysti on se, että tähän ympärille täytyy sitten tehdä tää boksi. Sitä varten sitten täytyy vähän sahailla. Et idea on niinku semmonen karkeasti ottaa, että tähän tulee ikään kuin tämän näköistä. Mä niinku kierrän tavallaan tämän kannen tästä. Nyt kun tää tämmöstä pontattuu tavaraa, tässä menee tää pontti, menee tässä, niin nyt tähän kanteen sitä ponttia tietenkään voi tulla, niin tää on muuten ihan samanlainen pala, mutta mä oon nyt sit vaan ajanut ikään kuin pois halkaisusirkeille. Mä ajoin sen pontin tosta pois ja sit käsihöylä mä pistin muutaman kerran tosta, niin se on semmonen tasainen, niin tarkoitus on ikään kuin se, että tämä pala tulee tähän kiinnikkas näin ja samalla tavalla tähän tulee niinku neljä syrjää tällain. Sit mulla on näillä kahdella pidemmällä syrjällä tässä olemassa nämä kaksi palaa, jotka on samalla tavalla ajeltu nämä päällipuolet tästä ihan. Täytyy ajaa nämä sitten vielä määrämittaa. Noi. Ja jos ei tähän mennessä ole käynyt jo selväksi, niin mä en todellakaan ole mikään puuseppa. Mutta jos mä nyt katon nämä saumat tästä niinku läpitte. Nämä kulmat tästä niinku läpitte, niin kyllä ne nyt kohtalaisesti jiiris on, ettei siinä niinku mitään. Mutta kansi olisi niin kuin tässä. Ja sitten kun pistää tähän tämä vattalles tai selälles, niin ei tämä paljon niin kuin keiku. Hyvä, sitten seuraavaksi se laatikkoosa. No niin, mä rakennan tämän laatikon nyt sitten pohjan päälle ikään kuin tähän. Eli tähän tulee vaan syrjät tällä ja sitten toiseen suuntaan. Ja tähän tulee listat kanssa tässä alas ja sitten tulee rimat tosta ylös, mitkä auttaa tätä kokoomista. Tää pohja täytyy aloittaa sillä tavalla, että niin kuin tuossa ylhäällä otettiin se ylempi pontti pois, niin tästä täytyy tehdä sillä lailla, että otetaan tämä alempi, tämä ura pois tästä näin.
täytyy tuolla halkaisusirkelin pistää sen verran, että saadaan tuohon tasainen pohja. Niin näistä tehdään noin pohjimmaiset lyhyet kappaleet. Noin. Tästä isosta palasta tulee kaksi, mä pistän puoliksi tää ne pitkät syrjät. Tästä näkee hyvin, kun pistää nämä paneelit tällä vastakkain. Vastakkain, kun tuo pohja on leikattu pois, niin ei tämmöiset pienekkää pätkäkkää, niin ei ne ihan suoria ole kuin. Kyllä se tosta näkee, että vähän kiero jo. Joo, täytyy vähän tehdä tätä rimaa lisää tähän, mutta tää on tämmöstä mä tuolla halkaisusirkeli pisti. Enää mittaa, mutta näitä on käytetty maalaustukina. Täytyy höylätä vähän pois tätä kyönää. Eiköhän se ole ihan ok, vaan leikellä oikeeseen mittaa siitä. No niin, eli nyt tuossa halkaisusirkelissä tuommoinen niin tavallaan jigiviritys olemassa, että kaikista hömpistä, mitä mä tuossa katkaisin, tulee sama mittasi. Eli tässä on tämä valmiiksi katkaistu pätkä ja sen mä olen niin mitannut, koittanut terällä tuosta ikään kuin, että se sopii just hyvin tuohon noin. Ja sitten täällä vaan näin puristimilla näitä ohjureita vähän kiinni ja tuossa on toi tuommoinen stoppipalikka, mihin ne sitten pikkuhiljaa laittaa tuohon noin. Tää saadaan sitten kaikki sama mittasi. Ei muuta kuin kattellaan. Jos tää menee perseilleen, niin sitten tää koko projektikin menee perseilleen. Tästä pitkästä tavarasta mä olen aikaisemmin jo tuo toisen pää halkas tai pistänyt jiiriin. No niin, ja nyt pienen kohkaamisen jälkeen meidän pitäisi olla nämä pidemmätkin sivut tässä sitten kasassa. Jos toi nyt on jäljellä. Joo. Noi, siinä on sitten pohja nyt sitten tollain täkättynä kuntoon suurin piirtein. Katsotaan, jos mä pistän näitä paloja tähän vähän, että millä tämä menee.
Joo. Kyllä siitä näköjään se laatikko tulee. Kuinkas korkeita nämä tolpat tässä sitten sais olla. Nyt pitäisi olla kaikki puuosat sitten olemassa, että ei kun lähdetään sovittelemaan, vaan sitten alhaalta lähtien yksi kerrallaan paikallensa. Tuli vielä vähän toisia ajatuksia. Tää nyt ei onneksi kuin muutama ruuvil tossa kiinni, mut mä mietin, että kun tää on tää pohja, niin varmaan se olisi hyvä, että se alkaisi suoraan tästä. Että se alkaisi samalla tavalla kuin tämä, että tämmöisestä suorasta niinku, tai tästä kolmannen alusta se alkaisi. Ettei siinä ole tämmöistä pölöä, pientä raitaa. Mä ajattelin, että mä ajan Evia pois tuon halkaisusirkelin ja pistä takaisin. Sitten se on mun mielestä vähän siistimän näköinen. Kyllä nämä on lähinnä tiellä vaan. Joo, tuossa oli semmoinen ongelma, että nämä ei ollut ihan niin kuin suoras nämä tolpat tässä. Ja kun mä pistin tuo kakkosrivi kiinni, niin sitten rupesi tulee tämä ilmiö, vaikka näitä nyt ei ole ruuvattu kiinni tähän, mutta se rupesi puskemaan näitä saumoja auki. Ja sama täällä. Ja nyt jos mä pistän tuo kolmosen, tuosta oikein hyvin, nuo oikeastaan niin hyvin nuo kulmat tuossa, kun voi ylipäätään olla. Et sen takia mä otin nuo kakkoskerroksen ruuvit auki ja vaihdoin nämä palikat keskenään tässä, niin noi varmiiksi poratut ruuvireijät ei ole niinku kohdillaan. Niin saa noi ruuvit kiinni. Totuuden hetki, sopiiko kansi päälle? Tästä kun kyljestä katsoo, niin ei yhtäkkiä arvaa, että mistä kansi alkaa. Nää kriittiset paikat, eli nämä saumat tässä, niin nämä on nyt sellainen, niin kuin, sanotaan niin tämmöiseltä harrastelijalta, joka ei todellakaan mikään puuseppa, niin on ne nyt niin kuin aika lähellä toisiaan sillä lailla. Että ei näitä sit, mäkin katsoin, niin tässä on matkaa linssi jo 20 senttiä, kun sä katsot sitä metrin päästä, niin se on nyt semmoinen. Mä luulen, että jos mä ajatol halkaisusilkelle vaan pois nämä pontit tästä kokonaan, koska tämä ei tosiaan rakenteellisesti tarvitse tämä boksi näitä pontteita ollenkaan. Tänne ei tarvitse olla mikään semmoinen niin tiivis, kun tähän tulee sarana taakke. Noin.
puolitoista milliä täytyy supottaa. Sitten tupotellaan. Noi. Sitten kun jo ammattilainen ja hiukan keskittyminen herpaantui, niin sit saa aikaa tämmösen pienen ylimääräisen uuroksen tohon. Kun en mennyt ja pistänyt sitä talttaviivaa tähän, niin mä ajoin tosta ylitte sit, mut se on se puumerkki, mikä tässä saa olla. Tai sit mä teen siihen jonkun virityksen, mut saa nyt toistaiseksi olla tollain. Mä kuvattaa jo, mutta mä löysin tosta tommosia puutappien ohjuri nastoi. Eli kun sä poraat nää 8 mm siinä, niin jos sun pää on vähän puupölytä, niin poraat 8 mm reijä. Sitten tää laitetaan siihen reikään, ja kun tuo kanne laskee tähän päälle, niin sit toi knypylä tuossa painaa jäljisiä kanteen, niin mä osaan painaa tuohon kanteen tehdä sit reijä. Aavistuksen saa sahata kummastakin pois. Sitten ei voi oikeastaan tehdä muuta kuin odottaa seuraavaa päivää, että tuo liima kuivuu. Toivotaan, että nuo on hyvissä paikoissa. Jos se on, niin näitä voi sitten vähän tietysti fiilailla tuosta varmaan hiukan sopivammiksi. Tai katsoa näitä vastaavia reikiä tuolta, mutta se olisi nyt sitten niinku siinä rakentamisen puolesta. Kyllä siitä jonkunmoinen pino tuli jiirejä halkastua ja katkottua. Tietysti kun ei ammattilainen, niin sitten täytyy vähän harjoitella. Niin sitten tuli tämmöinen pieni läjä, semmoisia pieniä niinku off-katteja, että kun ei mennyt oikein kohilleen. Silleen, mutta ei nyt onnenempää tullut. No niin, tommosen ojatuolikaveriksi se boksi tohon sit loppujen lopuksi päätyi. Täytyy sanoa, että tämä itse asiassa ei ollut ensimmäinen näitä laatikoita, mitä mä tein, eikä myöskään viimeinen näitä laatikoita. Nyt tätä paneelia, mitä mulla aluperin tämänkin valmistamiseen oli, nyt sitä ei ole enää yhtään jäljellä. Mä kävin nimittäin sen läpitte, sen koko varasto ja huomasin, että siellä oli sitä leveämpääkin paneelia, mitä tuolla seinässä on, ja siitä mä tein se viimeisen laatiko, minkä mä olen tehnyt. Katsotaan sitä seuraavaksi. No niin. Tossa on nyt tuo koiran vieressä kolmas laatikko, se kaikkein isoin, minkä mä tein. Se on melkein 2 kertaa leviämpi kuin ne 2 ekaa, mitä mä tein. Tossa on myös tuommoista leviämpää paneeliä pari kerrosta, niin siitä tuli tommonen. Katsotaan sitten vielä sitä ensimmäistä laatikkoa, se on vähän toisessa paikkaa vielä. Ja tässä on sitten se kolmas niistä laatikoista, joka on itse asiassa se ensimmäinen niistä laatikoista. Ja tämä on itse asiassa noin rakenteellisesti, kun mä olen rakentanut, niin tämä on mun mielestä kaikkein parhaiten onnistunut, tämä ensimmäinen laatikko. Tämä toimittaa tämä sauna,
pesuhuoneessa tämmöistä tuo laude tota liinoja varastopaikkana, tommosen pallin, minkä päällä voi istua. Siinäpä ne. Mutta onpa tässä sitten se hyvä puoli, että 3 toimivaa pallia tuli tehtyä ja kaikki turha paneeli tuli käytetty.